Moikka! Tänään mä esittelen, mitä mä tilasin Rainbow Room Finlandin nettikaupasta. Eli ihan ensimmäisenä 3 pussia lenksyä, valkoinen hohtoväri, sitten pastellimiksi ja sitten spiraalgalaksyä. Sitten mä tilasin käytännössä sillä mun voittolahjakortilla Alfa Room haasteesta, niin mä tilasin Fingerloom Party Packin. Joo. Ja valkoisia nyt tarvii aina, se nyt on ihan selkeä. Pastellimiksi, niistä on tosi kiva koruilla näistä. Sitten Fingerloom Party Pack. Voidaan katsoa tarkemmin, mitä sen sisällä on. Ja kaikissa näissä lenksypusseissa on siis 600 lenksyä. Eli täällä on 9 näitä fingerloomeja, eri värisiä. Violetti, niiden tummansininen, keltainen, vihreä, oranssi, tämmönen pink tai vaaleanpunainen, vähän liilahtava vaaleanpunainen ja punainen. Ja kaikki tällaiset matchaavat superklipsit tai tollaset, millä ne työt voi kiinnittää niin kuin, että tuolla laittaa sen työn tohon ja sitten voi laittaa vaikka reppuun tai johonkin. Ja sitten Fireflies, eli hohtavia valkoisia ja sitten tällaisia violetteja ja sinisiä. Näitä värillisiä isoja seeklipsejä. Perustaa miksi ja sitten vielä ohjeet. Eli täällä nyt ei mitään sen kummempaa ole. Eli semmonen. Siinä on nää vähän pienemmät tilaukset täällä. Ja sitten se vähän isompi tilaus. Eli tämä Deluxe Kit. Voidaan siirtää tässä vähän taaksepäin. Eli tilasin tämän. Tämähän on siis maksu 49 €. Ja täällä tulee mukana siis 2 metallikoukkua, kaksi alustaa, Monster Tail, sitten 11 eri väriä lenksyjä, violetti, valkoinen, sininen, tämmönen limenvihreä, tämmönen vähän turkoosihtavampi vihreä. Sitten tuolla on punainen, sininen, oranssi, keltainen. Ja sitten täällä on näitä amuletteja tai näitä. Ja sitten niitä noitten kiinnityspidikkeitä. Ja sitten on vielä helmiä. 200 helmeä. Ja mä olisin halunnut, että näissä olisi ollut enemmän mustia, mutta ei mitään. Jos haluaisit, niin mä voisin laittaa nää nyt tänne kaikki omiin lokeroihin ja silleen epänähän sitten. Joo, nyt toi on aseteltu, näin kaikki lenksyt. Ja kun se Monster Tail oli ensin tuossa, mä ajattelin sitten siirtää sen tonne, niin sit mulla mahtuu noi lenksyt tohon, noi valkeat hohtovärit, mitä mä tilasin ihan niinku ilman tätä pakettia. Koska mun toi salkku on niin täynnä. Ja, niin. Ja sitten pitäis katsoa nopeasti näitä amuletteja. Eli tässä. Nää on siis mullekin ihan uusi juttu. Mulla ei ennen ole ollut tällaisia. Niin eli täällä on tällainen. Tällainen lolo. Sitten tämmönen timantti. Tommonen. Siellä on 2 tuommoiset. Sitten tällaiset kivat, mä tykkään näistä tosi paljon. Tällaiset palapelipalat. Sitten tämmönen ihan perus sateenkaari. Tämmönen Believe. Ja sitten tämmönen ruutu. Ja nää siis kiinnitetään tällaisilla.
Eli tollanen laitetaan niin kuin tuolla olevasta tollasta reiästä. Ja sit se kiinnittää tuolla takana olevalla klipsillä. Se kiinnittää koruun kiinni. Sitten värillisessä C-klipseissä näistä ei sinällänsä ole mitään ihmeellistä. Eri värisiä isoja C-klipsejä. 2 koukkua, mä tykkään. Ja metallikoukkuja, niin siitä vielä plussa. Sitten noin hoitovärivalkoiset nyt ei alun perin kuulunut tähän, mutta kuten jo kerroin, niin mä siirsin Monster-pelin tuohon. Sain tuohon ja nuo. Ja sitten täällä on nyt nämä kaikki värit aseteltu ja näitä on siis näitä, mitä on tässä. Yhtä paljon, mutta ne oli vähän vaikea asettaa tasaisesti. Ja musta on siis eniten, jos näitä muita on kai 300 per niin kuin väri. Tai jotain. Ja niin. Oon tosi tyytyväinen tähän. Se on tosi kiva. Niin. Ai niin, ja sitten vielä nää helmet. Eli ihan erilaisia tällaisia perushelmiä, mistä lenksyt menee hyvin läpi. Nää on kivoja. Joo. Ja sittenhän tässä on vielä itse tää huori, tai tämä, tai koteva. Tää on kans tosi kiva. Ja siis tässä on 3 asentoa lukkiutuva harmi, että se pystyy. Tuossa on 1 asento. Se lukkiutuu tonne taaksepäin ja sitten tonne. Anteeksi liikuit. Sitten tonne vielä taaksepäin. Joo. Ja sitten tuolla nyt on vielä tuo ohje tai toi, mutta sitä nyt ei varmaan tarvii esitellä sen kummemmin. Eli tämmöiset tilaukset tällä kertaa. Ja me nähdään sitten tulevissa videoissa. Moikka!